Nyt me ollaan täällä Kokemäellä mökillä. Lähetään kohta kalaan. Kello on nytten 10 aamulla ja olisi varmaan pitänyt jo aikaisemmin lähteä tonne vesille, mutta eipä sitä herännyt, kun piti sitä kaljaa litkiä. Joo. Mut. Mulla toi, oliko se nyt 8-senttinen saira? Saira siinä kiinni, niin tehdään vähän venepilkintää nyt aluksi. Katsotaan sit myöhemmin, että heitetäänkö vielä haukea vähän ja koitetaan vähän ahventa. Lähetään kalaa. Niin, tässä on jo ensimmäinen. Joo, pistettiin verkko tohon noin. Tohon, tosta tonne ja varmaan näkyykin siitä kuvasta, toi kuku näkyy tuolle. Sit vietiin tonne Ruoppalahteen toinen. Katsotaan myöhemmin sit, kun nostetaan tosta noin, että mitä tulee. Tuolla hauki. Tällä tulee. Kiinni jo. Se oli iso.
oli pakko saada ylös. Perkele, siima poikki. Se vei mun sammakko. Mä haluun sen haue. Jos silloin se sammakko vielä. Siellä on ensimmäinen. Lahnoja vaan. Eikö mikä tää on? Onko tää toutain vai? Toi on lahna. Joo. Eikö ole tuntunut mitään? Hetki vielä kalastellaan. Nyt on testissä saimaa. Sun 4,2% laakeri. Tässä on toi matalat katkerot ja hipauksen sitruunaa virkistävä
kevyt runko on omiaan viilentämään kuumaa päivää ja tai tuomaan palan aurinkoa talven keskelle. Mikkeliläinen pienpanimo. Ohra mallas, ohra humala, hiiva. Jep, jep. Ohra mallas. Eikä ohrasta tehty. Joo. Sitten maistetaan Saimaa. Ei mitään. On kyllä hyvä. Hyvän maku. Ei tää nyt kaikista parhaassa, sanotaan 3/5. Jatketaan vielä hetki tuossa kalastusta. Vaihdetaan tää siekin jerkki pois. Otetaan toi shammakko tilalle. Sammakko tosta. Jos nyt tulee se haakertsoni. Ite mä tykkään semmosesta voimakkaan makuisesta, missä on enemmän makuja noista olueista. Niin. Tossakin alkaa ole jo vähän, mutta ei tarpeeksi. Kyllä on todella hyvä. Muistuttaa tota... Oliko se nyt heinekkeni? Kymmenes päivä tulee uusi NHL. Sitten aletaan pelaamaan sitä ja vähän kaikkea tommoista pakaavailua ja muuta. Katsotaan miten edistyy siinä sen vuoden aikana. Sitten tulee tää, onko se 25. päivä tulee toi Medieval. Sitä on pakko pelata kans ensi kuussa. Kuukauden päästä kun tulee, niin siitäkin voisi jotain videokuvan tai pelaamista näyttää tuon YouTubessa. Vähän striimailla, niin kuin NHL:ääkin. Tämä Medieval on ihan klassikko. Joskus pikku junnuna pelaili sitä. Nyt sit tulee se remastered versio. Käviskin semmonen jäkä, et sais just se haue, mikä katkasi sen mun siimon. Sais mun toi noin sammakon takas. Kokeillaan tota värinvaihdosta. Joo, mä sain tuon
tuon ahvenen, mikä tuossa uiskentelee vieläkin. Päästetään se varmaan kohta menee, kun sitä kalaa tuukkaa. Niin. Toi noin, mä saisin tuolla just tuolla vihreä, millä mä nyt alan heittää tuon sammakolla. Ei oo kyllä koskaan ahven napannut tommoseen kiinni. Kyllä taisi olla vähän nälkäinen kaveri. Fileroidaan myöhemmin näköjään. 4 tärpin jälkeen ollut aika hiljasta. Heti kun mulla se punainen viehe jäi pohjaan. Ei pohjaako. Kyllä siis kun se kala katkassa. Oliko se 4. vai 5. tärppi, kun se meni poikki? Taas kävi. Taas. Kolmas kerta perä. Nyt on kiinni. No niin. Tulihan se sieltä. Ensimmäinen. Ei tää nyt niin iso on, mut päästetään kaverin menee. Tulihan se sieltä. Ne aikaisemmat oli vähän isompia. Kun jakso heittää samaa kohtaa, onko se 5 kertaa? 5. kerta, niin nappasi.